Moi kaikki! Koi-kanavalla tänään näytän, miten pelata Minecraftia lähiverkossa. Ensin luodaan maailma. Mene sisään, paina ESC, klikkaa avaa lähiverkolle. Tässä on portti, syötä se ja luo maailma peliä varten. Sitten kaverisi pitäisi mennä moniin peliin ja nähdä palvelimesi. Jos ei näy, ei hätää. Avaa CMD, kirjoita ipconfig. Sieltä löydät IPv4-osoitteen. Kopioi se, mene moniin peliin. Kaverisi menee moniin peliin, klikkaa suoraa yhteyttä, syöttää IP-osoitteen ja kirjoittaa kaksoispiste ja portin. Sitten liity. Siinä kaikki. Wailor tässä, moikka!